Raakel, saan mä kysyä nopean kysymyksen? Mietit, että kun meidät palkattiin tähän ohjelmaan, niin kysyks kukaan sulta, että osaat sen kuin yhtään tanssia tai laulaa? No osaat sä? Ok. En mäkään. Mut ei mennä paniikkiin. Pampia vauva. Sit mennään. Pampia vauva liikkuu. Pampia vauva liikkuu. Pampia vauva portaissa. Oi Roope, paniikki. Se valtaa mieleni, miten valheemme kanssa nyt tehdään. Oi Raakel, paniikki, se valtaa mieleni, miten tiukasta paikasta päästään. Vain yksi kysymys mielessäni on. Viisu taika heillä on. Oi Melodifestivaalenin jumalat, kääntykää, kääntykää puoleemme. Ei ne nyt käänne. Se ei voi olla niin vaikeaa. Eikä päivä työhön, ei päivä työhön tarvitse palata. Kohti UMK:ta, kohti pelkoa. Ei voi olla, ei olla yhtään vaikeaa. Pienellä vaatteella, ruiskarustuksella, konfeteilla, tutulla, 500-tähdellä, 18 artistilla, väliaikanumeroilla, insertteillä, miesjuontajan paljalla, ylövartalalla, hyväntekevässä äänestyksellä, vanhoilla, screenillä, savukoneella ja tuulikoneella. Siis ei voi olla.